A new release, that's right. It's a great record, actually. It's called Hey Joe by the Jimi Hendrix Experience. 2026 tulee kuluneeksi 60 vuotta siitä, kun Jimi Hendrixin artistinen ura alkoi Lontoossa syksyllä 1966. Tämä kiertue perustuu tapahtuman juhlistamiseen. Syksyllä 1966 manageri Chas Chandler oli löytänyt Hendrixin New Yorkista ja lensi hänen kanssaan Lontooseen. Ja siinä ei mennyt kauaa, kun Hendrixillä oli taskussa levytyssopimus ja ensimmäinen sinkku Hey Joe oli julkaistu. Ja Hendrix periaatteessa niin kuin siitä kuluvan vuoden aikana mullisti koko rock'n'rollin soinnin. Ja esimerkiksi kitaran soittoa ajatellen, niin erilaiset efektit, mitä hän teki tunnetuksi, footspace ja vahva pedaali keksittiin tavallaan kuin tarjottimella hänen käyttöönsä. Tietysti unohtamatta äänitysteknisiä asioita, jotka on edelleen relevantteja tänä päivänä. Minkälainen Hendrixin sointi oli. Ja sitten se mullistava mielikuvitus, mikä hänellä mun mielestä oli. Se oli vaan niinku totaalisen poikkeusyksilö koko rock'n'rollin historiasta.